Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa Singaporeen. Tänään mä aion kävellä Singaporen päästä päähän hylättyä rautatietä pitkin. Kyllä. Kello on nyt 8:30 aamulla. Mä oon saapunut just tänne Singaporen pohjoisosaan. Saavuin metrolla, joka menee tuossa päällä. Se menee tällä kohdalla, täällä maan päällä. En tiedä kuuluuko tuo kolina. Mutta saavuin tämmöisellä asemalla kuin Kranji. Ja se oli semmoinen 3 varttia tuolta etelästä, eli sieltä niinku ytimestä. Ja siitä sitten mä kävelin siitä Kranji-asemalta tätä linjaa pitkin, semmoisen ehkä kilsan tänne, missä mä oon nyt. Ja vaikka ollaan näin aamusta liikenteessä, niin lasit on jo ihan huurussa ja hikeä pukkaa, että yritin niin kuin pikkasen aikaisemmin lähteä, että ei ole ihan se kuumin aika, mikä ei nyt olekaan, mutta kyllä täällä nyt kosteaa silti on. Toivotaan, että nämä vähän varjostaa nämä puut täällä. No mikä juttu tää nyt sitten on? Eli tää on semmonen 24 kilometriä pitkä reitti, Rail Corridor, eli raidekäytävä on tämän nimi. Alun perin tuossa 1900-luvun alussa perustettu rautatie, joka kulki Malesiasta, joka on tässä Singaporen pohjoispuolella, aina tämän Singaporen halki tonne etelään. Sitten tämä on suljettu ja nykyään tämä on paikka, missä ihmiset käy haikkailemassa vähän täällä luonnossa. Osittain mennään tuolla kaupungissakin. Katsotaan, mä en tiedä. Tämä on eka kerta, kun mä oon täällä. Mutta toi ihan pohjoispää, eli 2 kilsaa tästä tonne suuntaan on suljettu. Tätä uudistetaan parhaillaan. Täällä osa näistä pätkistä on uudistettu kokonaan. Täällä on niin kuin laitettu, renovoitu niitä raiteita. Kun suurimmasta osasta ilmeisesti tässä ei ole enää niitä raiteita, mutta osa ne on nyt laitettu niin kuin takaisin. Että se on niin kuin siistin näköinen ja magee Instagram-paikka, niin ne sanoo tuolla internetissä. Ja toi pohjoisosa 2 kilsaa tonne suuntaan on just nyt niin kuin se uudistuksen alla. Tosin, nyt kun mä tähän saavuin, niin tässä on kyllä ovi auki. Netistä mä luin viralliselta sivuilta, että tuo pätkä ei ole auki. Ja siis tässä molemmissa päissä pitäisi olla tämmöiset niinku seinät. Niin mä en nyt lähde sinne kuitenkaan enää tonne niinku takaisinpäin, koska se on virallisesti suljettu. Vaan mä lähden nyt sitten tästä tonne etelään. Mut mulla on reppu täynnä vettä, naksuja, laitoin vähän tossa hyttysmyrkkyä, aurinkorasvaa. Hattu olisi ollut kovaa, mutta eipä nyt oo. Onneksi on pilvistä ja tosiaan toivotaan, että suojaa löytyy. Mutta katsotaan, kauanko meillä menee. Tosiaan 8:30 kello ja nyt lähdetään sitten tonne kohti Singaporen keskustaa. Täällä pitää oikeasti vähän katsoa jalkoja, koska mä luin tuosta netistä myöskin, että täällä on käärmeitä. Että tässä on näitä tämmösiä kaiken näköisiä, käärmeen näköisiä, että parempi katsella nyt sitten välillä vähän jalkoihin. Mutta tässä kun lähti liikenteeseen, niin nyt ei ole paha, että pieni sellainen tuulenvirekki tässä jopa käy ja aika siistejä ääniä kuuluu ympäriinsä. Wow. Okei, joku vähän alle puoli tuntia tultu nytte ja täällä on jonkinnäköinen, en tiedä mikä, tehdas, remppa, eli vähän erinäköistä tuli nytte. Ja tosiaan tuossa menee ihan vieressä, ainakin tällä hetkellä autotie, että me ei olla niinku missään kovin kaukana sivistyksestä, mikä tekee niinku ehkä itselle sen aika turvallisen fiiliksen myös, että jos jotain käy, niin periaatteessa apu on lähellä ja täällä niinku kännykässä on kuuluvuutta, niin se on aina tällä kun yksin lähtee, niin positiivista. Ja on opasteitakin täällä. Ei ole kyllä vielä ketään muita näkynyt, mutta pysytään vasemmalla, jos joku tulee vastaan. Kello 9.06 vastaan tulee tie. Ja näyttäisi jatkuvan tuolla toisella puolella tietä sitten tää meidän reitti. Onkohan tää nyt vaan sitten, että yli? Ei tässä mitään ylityspaikkaakaan ei kummemmin näy. Täytyy varmaan vaan odottaa nyt joku sopiva väli. Mä kyllä mene. No niin, selvittiin. Takaisin raiteilla. Katohan, siellä on kukkoja ja kanoja. Kot.
Kuko jekuu. Ei oo enää kukolla ollut aika. Mä en tiedä mikä kanalaji tää on, jos joku tietää, niin kertokoon. Mutta näitä siis kyllä näkyy Singaporessa aika paljon. Ihan tuolla siis keskusta-alueellakin niin kuin puistoissa on nähnyt. Et ei sinänsä mikään kovin erikoinen näillä seuduilla. Aika siistin näköistä, kun on tää vihreätä tässä ja tuolla kuitenkin korkeita rakennuksia takana. Cool. Aina joku rapisee tuolla. Ui, taas. Siis tulee jotain rapinaa oikeasti koko ajan. Välillä se on tuuli, sitten välillä orava ja sitten ei voi olla, en tiedä mikä, mutta aina säikäyttää, että mitä sieltä nyt tulee. Ei ole vielä tullut mitään isompaa. Nyt tuli tämmönen lappu vastaan, että toi seuraava pätkä on suljettu kans uudistusten vuoksi ja siinä on sitten kiertoreitti. Eli kohta mennään varmaan sitten tonne kaupunkiin tai sivistyksen pariin niin sanotusti. Mutta nämä oli kaikki siellä virallisella nettisivulla nämä kiertoreitit ja muut niinku valmiiksi nähtävillä. Et mä linkkaan tähän videon kuvaukseen, niin sieltä löytyy ajankohtaiset tiedot. Täällä on tämmöisiä kilsamerkkejä. 3 oli tuolla jossain vaiheessa. Se oli eka, minkä mä näin. Että olisiko nää sieltä niinku ihan sen reitin alusta asti sitten. Et kun siinä oli se alkupätkä suljettu, niin jos se on sen 2 kilsaa, en ole varma, mutta no joo, toisella puolella näyttää tuossa, että 18. Että se tarkoittaa sitä, että mulla on 18 kilsaa vielä jäljellä. Jee. Nyt mä oon semmosessa kohdassa, että tuosta ei saa nyt tällä hetkellä mennä eteenpäin. Joten mennään vähän kiertoreittiä nyt sitten. Tää on sillä ihan hyvä, kun on kuitenkin mobiilidataa ja Google Mapsia, että jos niinku ei ole ihan varma, niinku, että mihin suuntaan pitäisi mennä. Vaikka tää nyt on aika selkeä, että kohti etelää. Mutta niin sit voi vähän siitä tarkistaa ja palata takaisin tuohon polulle. Toi Google Maps nimittäin näyttää kyllä ton Rail Corridorin. Nyt tuli taas tie vastaan. Tosta menee kyllä pieni polku tosta välistä, mutta tuolla näyttäisi olevan suojatie, niin me mennään nyt sieltä suojatieltä kuitenkin. Okei, nyt on tie ylitetty. Ja se ilmeisesti menee niinku ton aidan takana. Se pätkä, mitä ne tällä hetkellä remppaa. Niin me ollaan tässä ihan vieressä kuitenkin. Ei sen kauempaa mene tää kiertoreitti. Mut nyt on semmonen tunti ja vartti ehkä tultu. Siis kevyesti mennyt. Tää on ihan suoraa. No tietysti se oli odotettavissa, kun kyseessä on vanha junarata. Niin siinä hirveästi mäkiä oo. Mut siis helppo kävellä. Tietysti kuuma on, mut se nyt on Singaporessa aina. Mutta tähän mennessä niin ihan siis kevyesti menee. Ei mitään. Katsotaan sitten vähän myöhemmin uudelleen. Okei. Mihin sitten mennään? Tässä on vähän niinku umpikuja. Ei tostakaan pääse yli niinku tonne. Luulen, että ehkä kuitenkin mennään nyt sitten täältä. En tiedä näkyykö siihen kauhean hyvin, mutta joo, se tosiaan näyttää siltä, että se niinku katoaa tosta toi Rail Corridor. Mä oon nyt tuolla. Ja sit se niinku jatkuu taas tuolta. Tossa. Eli käytännössä mä nyt sit vaan kävelen tästä ja katon, että jos tuolta pääsis takaisin siihen. Itse asiassa tässä on joku ostoskeskus. Kello tulee just 10. Aukeisko? Voisin nimittäin pienen vessatauon pitää, jos se vaan on niinku auki. Oli ostoskeskus auki. Pääs vessaan. Ja siellä oli myös auki siis leipomo, supermarketti ja pari aamiaispaikkaa. Mä näin myös kuplateepaikan, joka ei ollut vielä auki. Mä olisin kyllä muuten ottanut ison kylmän kuplateen, mutta ehkä meille vielä matkalle tähän mahtuu kaiken näköistä. Ois siis voinut periaatteessa jättää eväät tohonkin ostettavaksi, mutta ei nyt tietysti sillä ei tiennyt. Ja nyt tuli kyllä nälkä, kun näki, kun tuolla jengi vetää aamupalaa. Ja se olisi varmaan itsekin ottanut, mutta ne oli aika semmosia paikallisia lihapitoisia ruokia, niin sieltä ehkä ihan mulle sit löytynyt mieleistä. Muuten olisin varmaan syönyt siinä, mutta mennään nyt vielä vähän matkaa eteenpäin ja katsotaan sitten joku taukopaikka. Okei, mitä silmäni näkevätkään? Onko meidän reitti mahdollisesti suljettu tästä? Pitääkö meidän kiertää jostain? Tässä ei ole kyllä mitään lappua. Eiku, pääseekö siitä kuitenkin? Tää on vähän niinku auki. Voinkohan me mennä tästä? Tää on auki. Eikä tässä mitään merkkiä ollut, että ei sais mennä. Mä menen tänne. Katsotaan, kuinka käy. Täällä lukee, että Rail Corridor Test Track. Ai, että ne on niinku kokeilee tällä pätkällä erilaisia materiaaleja, mitä tässä sitten käytetään tällä
raidekäytävällä ilmeisestikin koko pituudelta tai pätkiltä tai miten onkaan, mutta tämähän onkin mielenkiintoinen. 400 metrin aikana koet 4 erityyppistä pintamateriaalia, joita voitaisiin käyttää raidekäytävällä. No siltä se kyllä näyttääkin. Tässä on nurmikkoja, tuolla on sitten heti jotain ihan muuta. Okei, no tää oli aika tylsä pätkä, mutta tuli paha käytyä tämäkin. Sen on tuolta toisestakin päästä auki kuitenkin, kun mä rupesin jo epäilemään, että mitä jos täällä toisessa päässä tää onkin suljettu ja mä en voi mennä takaisin, mutta näyttäisi oleva auki. Sitten pitäisi taas ylittää tie, mutta mennään taas turvallisesti täältä ihan suojatiet. No ei tästä nyt sitten saanut mennä näköjään. Tää on auki, mutta tässä on tää lappu. Ihan tästä vierestä vaan mennään nyt sitten jonkun matkaa tonne suuntaan. Nyt menee jännäksi, nimittäin tossa on se rail corridor, niin kuin tämän tien yli menee tonne puolelle, mutta tältä puolelta ei ole vieläkään päässyt niin kuin sille itse tielle. Toisaalta tuollakin päässä näyttää, että se olisi blokattu, mutta kartan mukaan se siis jatkuu tuolla tien toisella puolella joka tapauksessa, joten mun pitäisi nyt niin kuin sinne päästä. Tossa mä kävelin vähän aikaa sitten sillä ohi, joten pitää varmaan mennä sen yli. Mutta ei se haittaa, mä näin nimittäin toisella puolella vegaanisen ravintolan. Sorvet ristissä, onko auki, niin taitaa olla tauon paikka. Tää on auki ja valitsepa nyt sitten näistä. Toi Thunder Tea Rice kyllä kiinnostaa, mutta siellä on myöskin bibimbap ja kaikki 100 muuta. Ruoka tuli ehkä sekunnissa ja sitä on riittävästi. Naama on kyllä vähän hikinen, mutta eipä se haittaa. Täällä on ilmastointi, joten kelpaa. Tää Thunder Tea Rice on tosiaan niinku tämmönen kuulhollinen, missä on riisiä ja kaikkea. No tässä on tofua ja kasviksia ja pähkinöitä. Ja sitten sä niin kun otat täältä tätä ruokaa ja sitten dippaat tänne vihreeseen teehen. On hyvä ja terveellistä. Ja mä ajattelin, että tää vihreä tee antaa varmaan tässä niinku energiaa tähän loppumatkalle. Siis ihan 5/5. Ja kylmää ohrateetä. Ohratee on aina siitä hyvää, kun se on niinku tosi miedon makusta ja ei ole yhtään makeeta, niin se toimii janon sammuttajana hyvin. Vieläkin on vähän remppaa tässä, mutta nyt on nuoli, joka näyttää jonnekin pusikkoon taas. Ja me ollaan ihan tässä vieressä, missä toi silta on. Ja nyt on niinku ihan oikeesti raiteet. Ekaa kertaa. Ja täällä on näköjään sitten Herheläisen pesä lähellä. No nyt selvis, miksi tossa oli niin paljon noita ravintoloita. Koska toi on se spotti, mitä jengi tulee katsoa. Tossa oli siis tosi paljon porukka ottaa kuvia. Pyöräilijöitä jonkin verran varmaan, ketkä vetää tätä. Tuossa oli pyörien kanssa ottamassa kuvia, mutta ihan selkeästi myös semmoisia, jotka ajaa tohon, ottaa kuvan ja lähtee pois. Ihana olla taas täällä niin kuin kasvien suojassa, eikä tuossa autotien vieressä. Nyt onkin ekaa kertaa näin päin kilometrit, eli Tanjong Pagar on se mun viimeinen asema, pääteasema, minne pitäisi päästä, ja 13 kilsaa olisi tästä. Toinen pieni pätkä raiteita tämmöisellä sillalla, ja väkeekin on. Nyt tää muuttuu tämmöiseksi muovimatoksi. Tässä on ihan hyvä kyllä kävellä. Mutta tällä pätkällä on kyllä ihan selkeästi tätä väkeä paljon enemmän kuin tuolla aikaisemmin. Et ilmeisesti tää on nyt tää Central-pätkä, keskipätkä, mikä on niinku vastikään uudistettu. 4 kilometrin mittainen. Et jengi tulee ilmeisesti niinku tän vetää pelkästään. Et voi olla sit kun päästään tän 4 kilsan ohi, niin ehkä sit väki vähenee. En osaa sanoa, mutta ainakin netin mukaan niin pitäisi niin kuin nyt sitten tästä keskikohdasta tonne ihan etelään olla sitten niin kuin selkeästi tämmönen tie tai niin kuin valmis tää pätkä. Et ei tarvi mennä tuolla kiertoteitä. Sitten tultiin seuraavaan valokuvapaikkaan, eli seuraaville raiteille. Me ollaan nyt vanhalla rautatieasemalla, Bukit Timah-asemalla, mutta harmillisesti se on restauroitavana sekin tuolla takana. Ensi kerralla sitten sen verran kutsuvan näköinen oli tää reunus, että piti pieni mehutauko pitää. Kello on nyt vähän yli puolen päivän ja kyllä niin kuin pikkasen rupeaa jo niin kuin jaloissa tuntua, että on kävelty. Siis mä oon nyt yli puolen välin tullut myöskin tässä ja tää nyt on onneksi tosi hyvää tietää, että ei tässä niin kuin mitään ongelmaa vielä, mutta kyllä se niin kuin tuntuu jo, että on tullut käveltyä, mutta jaksaa. Ok, just kun laitoin kameran kiinni, alkoi kuulua rapinaa mun takaa. Sitä tuli käärme, siis oikeesti
käärme, joka yritti hyökätä semmoisen sammakon kimppuun. Se sammakko hyppäsi niinku tosta alas ja se käärme tuli perässä siis ihan tuohon viereen. Mulla oli laukku auki ja pitää katsoa, ettei se on mennyt sinne. Joo, semmonen penkki. Onpa taas rauhallista. Lintuja. Pieniä lintuja. Mikähän lintu se on? Tuollainen valkoinen pää. Ai siellä on useampiakin. Rupes heittelee lehtiä vauhilla. Tekeeköhän se jotain pesää? Jonkinnäköinen patorakennelma. Tuolla ei kylläkään ole vettä. Tuollainen laakso. Aika kivan näköinen. Aika hulppeita asuntoja on täällä kivalla paikalla, rauhallisella paikalla. Joku kenttä. Ja kuka kiekuu. Mutta aika tämmöistä tasasta tietähän tää on. Siis suoraa ja hyvää tietä. Nyt on ollut aika pitkää. Ei tässä, mikäs tässä kävellessä. Kuuma on. Siis hattua kaipaa. Mä oon varmaan niinku aika lobster sitten, kun tää saa päätökseen, mutta mietitään sitä sitten. Mä oon nyt Buona Vista metroaseman kohdalla. Tässä näyttäisi olevan noita ostoskeskuksia tämän metroaseman ympärillä, joten tässä on hyvä aika pitää vessapaussi. Nimittäin pro tip, tässä matkan varrella ei ole sillain suoraan tässä tien varrella, ei ole yhtään vessaa. Et pitää oikeasti vähän aina sitten poiketa tieltä, mutta onneksi mennään täällä kaupungissa kuitenkin, vaikka ollaan täällä vehreyden keskellä, niin ostoskeskuksia löytyy. Se oli hyvä huoltotauko, nimittäin jääkylmä iso tee. Ai että tuli tarpeeseen. Siis oikeesti niin voin myöntää, kun mä tästä polulta lähdin tonne niin tuohon ostoskeskukselle, niin mä olin siis niin poikki. Se on tää kuumuus, että vaikka jalat vielä niin jaksais kantaa, mutta se on tää kuumuus vaan semmonen. No nyt kun mä sain tän, nyt oikeesti jaksaa taas. Nyt on vähän tommosia niin mustia pilviäkin, että saattaa olla, että pikkasen tirauttaa vettä, mutta voin sanoa, että en piistä pahakseni. Hienoja kukkia täällä kasvaa. Näitä aina tässä välillä näkyy. Makeen näköisiä noi kerrostalot, kun tuolla vihreitä tuolla partseilla ja katolla. Ja täällä on kyllä paljon täällä Singaporessa tämmösiä kerrostalokomplekseja, joissa on tommosia puistoja. Mutta tää on aika hienon näköistä tässäkin kohdassa. Kyllä tää on ihan tää on tätä sillä samanlaista ollut nyt pitkään, mutta silti tosi kivaa ja vehreitä. Siis toi keskipäivän aurinko oli paha. Se oli tosi paha. Sitä 11 johonkin yhteen. Se oli oikeasti paha. Mutta nyt kun on pilvessä ja tämmönen pieni tuulenvire, niin siis ei ole enää yhtään paha. Et se tekee tosi paljon kyllä toi, porottaako se aurinko täysiä vai ei. Kyllä me vielä loppuun ja asti jaksetaan. Okei, tätä ei olisi ehkä ihan tarvinnut laittaa. Vaihtoehtoinen polku menee tässä tämän pienen matkan. Olisin ehkä ymmärtänyt sen ilman lappuakin, mutta kiitos näistä ohjeista. No ainakaan ei ole kyllä näistä kylteistä pulaa. Tossa muuten luki toi Greenway. Mä en ole ihan varma, onko se tämän pätkän nimi tai jotain, mutta tämän koko masterplanin nimi on Green Corridor. Että ne nyt pistää uusiksi. Tosiaan tän ihan tuolta eteläkärjestä pohjoiskärkeen. Että se on varmaan sitten tämän tyyppistä, missä voi sitten hyvin kävellä ihan vaikka päästä päähän. Niin mun mielestä tosi kiva projekti kyllä. Mutta oliko tossa nyt, että 26 vuonna oli valmistuvassa viimeiset pätkät, että ihan nyt ei vielä lähiaikoina pääse tämmöstä käytävää pitkin menee ihan päästä päähän, mutta eipä tossa nyt sillä ei ole ollut haasteita. Nyt on kyllä suoraa tietä. Tuntuu että maali jo näkyy tuolla, kun on niin pitkään suoraan. Pari kilsaa pitäisi enää olla. No nyt se tuli sitten se sade. Mä vaihoin kännykkää. Ihan loppumetreillä. Oottelin vähän täällä tämän motari alla tossa hetken aikaa. Varti ehkä, kun se pahin meni ohi. Nyt ei enää juurikaan sada. Mutta tää on nyt varmaan se vikapätkä tässä nyt sitten. Eli se käytännössä se polku loppu tonne. Mutta se asema on ilmeisesti vielä täällä. Niin vetästään nyt sinne asti. Oisko täällä? Oisko se täällä? 22 kilometriä myöhemmin olen saapunut tänne pääteasemalle. Taas alkoi sataa. Pääteasemakin on jonkinnäköisen rempa alla tällä hetkellä, mutta selvisin. Mitäs tästä nyt jäi käteen? Voi sanoa kävelleensä Singaporen päästä päähän.
ihan niinku mentävissä oleva matka. Varsinkin justiinsa, jos ei se aurinko ihan täysiä porota päälle. Vettä mukaan, mutta ei väitä oikeastaan tarvitse, koska tossa on kaikenlaista matkalla. Mä menen nyt täältä jonnekin sisätiloihin, joten nähkäämme jälleen ensi kerralla. Kiitos kun katsoit. Moikka!